Ai moi Vilma. Tuolla Freijan karsinan vieressä taisi olla joku ilmoitus, minkä sinua saattaisi kiinnostaa. Ai mikä ilmoitus? Myydä Luna! Paksuita iskälle. Moi iskä. Täällä myydään semmonen ihana hevonen. Luna, se on siis ihan mun lemppari täältä. Niin voitaisko me ostaa se? No sä oot alkanut kyllä käymään aika hyvin siellä tallilla. Että mä uskon, että sä pystyisit kyllä huolehtimaan omasta hevosesta, mut voidaan sitä katsoa, mutta paljonkohan se sitten se maksaa se poni? Joo, mä olin niin innoissani, että mä unohdin oikein kattoo. Ja mä käyn katsomaan, että se sit. Joo. No niin, moikka. Moikka. Sitten pitää mennä katsomaan. Mitä? Myytiin. Mä oon varmaan joku 5 minaa poissa. Se vitsin Vilma. Milla? Tää kostautuu sulle. Vitsi, ostiko se tyhmä Milla sut? Sä oot vieläpä niin ihana. Ja sit paitsi me ollaan kun luotu toisillemme. Mä tuun silittelee sua. Sä oot niin ihana. Pois mun hevosen luotta! Mä vaan silitin sitä. Niin, mut se on nyt mun oma. Niin sä et saa koskea siihen, koska se on mun. Eli pois mun hevosen luota nyt. Tai mä kerron mun tädille Annulle, että se antaa sulle porttikielon. Okei, ei tarvi hermostua. Miten Millosta voi tulla noin ilkeä, kun se sai vaan oma hevosen? Se on aina ollut kyllä paljon kiltimpi. No joo. Niin, sä oot mun senkin räkänokka. Millä mennä ratsastamaan Lunalla? Totta kai se meni heti ekana ratsastamaan. Mutta mun pitäisi varmaan olla vaan iloinen Millan puolesta. Noniin, hop hop. Noniin, mene. Noniin, ota sitten ravia. Noniin, hop hop. Hei, ei sun tarvii niinku hoputtaa koko aikaa sitä. Hei, eikö se aika parempi, että sä et puuttuisi muista asioihin? No anteeksi. Jos muutenkin häiritset mua ja Peppiä. No niin, Peppi, mennään. Kyllä sä pystyt kutsua sitä kyllä se oikeallakin nimellä, kun ei se nimi on Peppi, vaan Luna. No kun mä tykkään enemmän siitä niin Peppi-sanasta, niin, ja mä oon muutenkin ratsanut paljon Pepillä, niin kyllä mä tykkään sanasta Pepiksi. Sitten paitsi sä häiristät vähän meitä, että voit vähän varoa nyt vähän sen. Ja oikeesti Luna, elä piehtaroi! No en mäkään itse niin silleen hirveästi häiritte. Wow! Herran aika, sattuko? Sattuko Milla? Mä sanoin, että sun pitää häipyä. Sä häirität mua ja Lunaa. Luna ei ole ikinä ennen tehnyt tämmöstä. Eli ihan varmasti sä vaan häiritset sitä. No niin Luna, mä huolen, et se ei enää koskekaan suhun. Mä en oo Lunanen häiritsijä, vaan ystävä. No niin Peppi, mennään. Mä pidän huolta, et se ei enää koskekaan suhun. Tai siis Luna, mikä sitten ootkaan? Mä oon parasta, mitä sulle voi tapahtua, Luna. Ainakaan se ei käskenyt mua tekee vielä mitään. Ja muuten Vilma, kun sä tänään teet se iltatalli, muista antaa Peppille 3 säkillistä kauraa. Sitten anna sillä kaikki maailman valkosipulit ja kaikki rehut ja tämmöset. 2 kiloa rehua. Ja sit voisit antaa vielä sille 3 heinää, semmoista säkkiä tai semmoista. No eikö toi vähän liikaa tolle? Niinku, eikö se pitäisi antaa joku 2 grammaa niinku rehua ja sitten vähän niitä pellettejä, niin eikö se olisi siinä aika hyvä? Ja sitten 1 semmonen heinäpakki, niinku yleensä. Että toi on kyllä aika liikaa niinku tämmöiselle hevoselle, sitä paitsi se ei ole vieläpä kissahevonen. No mut hei, mä omistan sen ja mä päätän sen. Ja sitä paitsi sun pitää antaa tälle paljon ruokaa, koska tää on iso kissahevonen. No ei kyllä oo, se on maastohevonen, eikä se oo itse koskaan kisannut, paitsi jos tää ei maastoesteitä. No kuitenkin, mun hevonen, mun säännöt. Jos et sä tee sitä, niin sit mä sanon mun tädille, että antaa sulle porttikielon tänne tallille. Okei, annan.
Hyvä. En kyllä todellakaan anna mitään niin paljon. Se on joku ähky ja kuolee. Mitäköhän sillä on nyt ajatuksissaan? No niin, ja sitten vielä tuolle Lunalle ruuat. Ja sitten mä voin lähteä. Enkä mä kyllä varpinaan siltä määrää, mitä se pyysi. No niin, Luna, sä et yhtään enempää kyllä tarvitse. No niin, siinä. Nyt mä voin lähteä kotiin. Vilma ei kyllä tosiaan antanut sulle sitä määrää, mitä mä pyysin. Sitä paitsi se ei saa olla enää täällä tallilla. Mä antan sulle sen määrän, mitä se on mitä oikeasti, koska et sä noin nopeasti voi mukaan syödä sitä. Tähän on se oikea määrä. No niin, nyt saat kunnon määrän ruokaa. Niin, että sitten Anninkan on kun antaa sille porttikieltä. Niin tossa. Vähän aamulla, kun Vilma ei enää oo täällä. Aamulla. Täti, kun mä sanoin Vilmalle, että antaa sen mitä normaalisti tuolle Lunalle, niin sitten kun mä katsoin, se ei ole vieläkään syönyt sitä, kun se on antanut joku 3 litraa kauraa. Sitten on laittanut kaikki maailman yrtit, siellä ei ole valkosipulia, vaikka Luna ei pysty syömään valkosipulia. Ja sit sillä on niinku vielä iso kota heinää siellä. Onko se piidon toiselle porttikiellon? Mitä en kyllä Vilmasta tuollaista uskoisi. No mä en kyllä ehkä vielä pysty antaa sille mitään porttikieltoa, mutta kyllä mä sanon sitä suorat sen ja annan sille jonkun rangaistuksen. Kiitti. No eipä mitään, mutta minä menen nyt omaan Vilmalle. Vilma, onko se totta, että olet antanut tuolle Lunalle jotain valkosipulia ja sitten varmaan 3 litraa jotain kauraa ja kaikki muut yrtit sinne? Tajuatko, että se voi saada joku ähkyn? En mä mitään tommoista ole tehnyt. Toi milloin pyysi mua tekemään sen, mutta mä en todellakaan tehnyt sitä. Selitä, miksi tuossa sen ruokaopissa sitten on joku monta litraa tuota valkosipulia ja muuta, niin, ja heinäpaakki, että mulla on tässä vähän todisteita, niin ei tässä oikein mikään muukaan auta. En mä oikeasti tehnyt sitä, älä usko sitä. Minä tunnen Millan tosi hyvin, koska hän on minun kummityttäreni, joten minä päätän, että sä et pääse tänään sun olevalle ratsastustunnille. Ei, kun mä en tehnyt sitä. Olenhan nyt jo hiljaa. Haluatko vielä pahemman rangaistuksen? No en. En sä voi uskoa sitä. Kuule, hyvinkin voin uskoa. Niinpä. En mä sitä laittanut. Varmaan Milla tuli yöllä tänään laittaa sulle sen. Miksi se haluaa? Milla on ollut aina niin kiltti. Miksi nyt on toi noin ilkeä? No jaa, kaipa mä soitan iskälle ja soitan hakee. Miksi lähtee mua karkuun? No niin, mä soitan nyt iskälle. Moi iskä, voiko se tulla hakemaan tallilta? No mikä siellä nyt on? Sä oot aina viihtynyt siellä aamusta iltaan. Ja kun toi Milla sai oman hevosen, niin se on tosi ilkeä ja enkä ole siis tunnillekaan, kun hän toi vähän niin kuin liikaa ruokaa sille mukamas. Vilma, oikeasti. No joo, no, mä tuun hakee sut. Muista, ettei enää tolleen. Joo, kiitti. No eipä mitään, mä en tajaa. Joo. Hyvä, ettei tarvitse sitä enää kuunnella. Lähteekö pikku Vilma pillittää kotiin? En, miten niin? No kun sä oot semmonen pillittäjä. Hei, toi ei ollut kivasti sanottu. Vitsin pelkuri. Vihdoin iskä tuli. Iskä, varaa mulle huomiselle estetunti. Juup. Seuraavana päivänä.
Hei, kuule Vilma, hei, vie ton Korpin kanssa saman tarhaan toi Peppi, eikö siis Luna, niin ilmanloimea. Minä tää on tosi kylmä ja eihän toi Korppias tykkää muista hevosista muuta kuin sen kavereista. No, tee kuitenkin mitä mä käsken. No, okei. Mitä ihmettä? No niin, mennään Luna. Noin. Äkkiä pois sieltä. Tule. Vitsin Korppi. Ei mitään. Vilma, miksi sä veit sen sinne? Sähän käskit viemään sen sinne ilman loimea. Mitä täällä tapahtuu? No kun käskin, että Vilma vei sen tonne talliin. Niin sit se vei sen ton Korpin kanssa samaan tarhaan ilman loimea. Vilma, onko tämä totta? Ei oo, mä voin vannoa, että tää ei oo totta. Mikä tuo haava sitten on? Vilma, tämä alkaa olla jo viimeisiä pisaroita. Mä annan sulle varoituksen. Ja saat viikon porttikello. Oot tämän päivän vielä täällä, saat viikon porttikellon tänne tallille. Mitä on reilua? Tämä on hyvinkin reilua. Okei. Milla, kerrothan heti, jos Vilma tekee sinulle vielä jotain. Ja mene pesemään sen haavan. Joo. Noin. Hei Vilma. Nyt kun mä sain turehtia, niin tuu hankaa sitä niin pesusienen, että se puhistuu kunnolla. Miksi? Kun sä just sai sen veren tyyntymään, niin sittenhän se alkaa vaan lisää ja lisää vuotaa verta. Tee miten sanon, tai muuten saat porttikellon tänne. Okei. Hyvä, mä menen nyt bye. Todellakaan hinkkaa. Mä vien sen vaan takas tarhaan. Ei kun hetki, mä vien eka ton Korpin pois. Noin. Ja sitten takaisin. Itse asiassa mä voisin hakea sillä vähän puhistusainetta. Noin. Annu! No mitä nyt? Kun mä käskin viedä ton Lunan tarhaan, niin sit toi Vilma alkoi vaan hinkkaamaan sitä lisää, kun mä olin just saanut tyrehdyttää sen haavan. Niin nyt sieltä tulee vaan lisää ja lisää verta. Vai että lisää ja lisää verta. Tää oli kyllä viimeinen pisara. Vilma! Tästä tulee paras päivä. Vilma. Mitä nyt Annu? Kuule. Tää oli viimeinen pisara. Sä saat kuukauden porttikielon tänne. Siis mä en kestä tätä. Miten sä eläin rääkkää täällä meidän hevosia ja vielä ovat toisen omaisuutta? Vilma, oikeasti. Miksi sinä olet ollut tuollainen? Et ole koskaan ennen ollut tuollainen. Enhän mä mitä oon tehnyt. Oi, et mitään. No, kuule. Milla kertoi mulle, että sä säikäytit sen, kun se oli ratsastamassa. Ja se tippui. Sitten se kertoi, että sä olet vienyt sen saman tarhan Korpin kanssa ja siltä alkoi vuotaa verta. Sitten sä hankkaat vielä sen haavaa. Eikö se viikon porttikielto riittänytkään sulle? No toivottavasti tää nyt riittää. Kuukauden porttikielto. No aivan sama. En mä sitä olisi halunnutkaan käydä. Moi! Hei hei. Yöllä. Ei hätää Luna. Nyt lähdetään. Mä vien turvaan. Ja kukaan ei koske suhun enää ikinä. Mä haen sulle nopeasti ton riimun. Mulla on meille paras paikka ikinä.
Siellä on sulle heinääkin. No mennään. No niin, siinä on sulla hyvä olla. Mä nukun tossa sulla vähän heinää. Ja mä voin, niin, nukun tossa. Hyvää yötä, Luna. Aamulla. Olipat hyvät yöunet. Huomenta, Luna. Mä unohdin ottaa mulle ruokaa. Jossain kohtaa kyllä pitää mennä hakemaan kotoruokaa. Mitä mä oon nyt tekemään? Mä varastan toisen omaisuutta. Siis Vilma on ehkä tehnyt mulle pahoja asioita, mutta tää on vielä pahempaa. Mä varastin. Mun on pakko palata takas tallille. Mut siitä mä saan hirveät huurit ja saada sen koko loppuelämäni porttikielon. Mut pitää miettiä, mikä on Lunalle parasta ja mikä on mulle parasta. Luna, mitä sä nyt jos lähettäis? Niinpä, mennään. Tän Luna syö eka aamuruoka. Sitten mennään, Luna, mut me mennään äkkiä, joten mä nousen sun selkääs. Missä Luna? Mun pitää soittaa äkkiä Millalle. Mä olin 100% varma, että se oli Vilma. Ei se kukaan muukaan voi olla. Se mieti, mitä kaikki se on tehnyt. No, rauhoituhan nyt. Ei se ole niin varma, että se voi olla mukaan juuri Vilma. Mut kyllä mä tiedän, mun vaistot. Hei, kuka toi on? Onkohan tuo Vilma? Ei se, hei, onkohan... Siinä kädessä taitaa olla Luna. Mähän sanoin. Hei, anna senkin hyypiä se mun hevonen tänne. Okei. Vilma, minkä ihmeen takia varastit toisen omaisuutta? No kun Milla on kiusannut mua ja syyttänyt mua kaikesta, niin halusin vähän kostaa, mutta nyt mä kadun. Mitä mä tein? Siitäkin olisi kadtua. No niin, Vilma. Tiedät kyllä, että mun on pakko tehdä. Sä saat kuukauden porttikiellon. Itse asiassa saat 3 kuukauden porttikiellon. Mä ymmärrän, mäkin antaisin. Niin, ennen syytöksikin oli pelkkää valetta. Eihän ollut. No niin, Vilma. Voit jo toistaa, että ne olivat valheita. No kun ei ollut. Niinpä, ei ollutkaan. Mä kuulin kaiken. Mä olin aina pesupaikan takana. Ja mä kuulin, että sä käskit Vilmaa hankkaamaan sen haavaa. Ja sit sä säikähtit sitä koiraa siellä. Ja sit sä vielä käskit viemään sen korpin kanssa samaan tarhaan, että mä oon niinku todistaja. Että mä kyllä kuulin sen. Mitä sä teet? Onko tämä totta, Milla? No mitä siitä vaikka oiskin? Tajuatko sä, miten hirveä tuo on? Ja muistatko sä, me juteltiin siitä, että sä saat sen viikoksi koeajalle? Niin. Mä olen pahoillani, mutta sä et oo valmis huolehtimaan omasta hevosesta. Joten sä ja Vilma saatte molemmat kuukauden porttikiellon. No aivan sama. Sä paitsi sä oot aina ollut mun 3 tädistä se ärsyttävin. Enkä mä sitä haluaiskaan käydä. No niin, siitä se sitten kävi. Se ei ollut mun eikä Millan. Ja mua ei haittaa yhtään, vaikka sainkin kuukauden porttikiellon.